en mä osaa niin kauheasti niitä eritellä, että kyllä mä niinku Luis Laukkoa pidän niinku ehkä parhaana, mitä on niitä ollut, mutta että kyllä ne hyvältä on tuntunut kaikki. Joo, kyllä mä on sitä mieltä, silloin kun Luis Laukko oli hyvä, niin kyllä mä uskon, että derby aikoihin, että sitten olisi ollut vaikea kyllä kenenkään lyödä. No kyllä Timo juoksee hänen jo 3-vuotiaana, mutta kyllä sen päätähtäjä on kaikilla nuoria vähivoisilla derby Ruotsissa ja Suomessa, että Timo tekee pitkää työtä niiden kanssa. No siipiskut on kyllä ollut vakuuttavaa, että kyllä sen näiden näyttöjen perusteella pitäisi olla niin kuin päätä, mutta kyllä Empasukaviari on erittäin hyvässä kunnossa, että se on nousukunnossa ja se on vaarallinen vastustaja. No se oli Lehikoisen Villen kanssa lähdettiin raveihin, että mä olin vähän nuori ja Ville vanha, niin unohdettiin kilpakärry kotiin ja lainattiin ja tuli vähän pienet kärryt ja ajo meni siihen pilaan, mutta semmoista on monenlaista sattunut vuosien varrella, mutta enimmäkseen hyviä muistoja. Sekin oli ihan hauska muuten, että ei siinä mitään. No kyllähän vauhti on noussut ihan valtavasti, että ei ne ole oikein verrattavissa. No ei hirveän hyviä, että ei me kyllä pärjätty. No niitä on kyllä monta vaihtoehtoa, että PVT Matsik, Passionat Kemp, Luise Laukko, ehkä Luise Laukko. Vaikea sanoa, että kovia hevosia kaikki. No vaikea sanoa, että kyllä ne oli niin jäätäviä esityksiä, varsinkin se, mikä kovimman ajan meni siinä, että vaikeasti lyötävissä. Mutta kyllä Kapone on mun suosikki. Lähtöauto rullaa kohti takasuoraa. Takana on 11 derbyfinalistia, 96 starttiin 100 metriä. Lähtö hyväksytään, johtoon avaa 1 Koketem, Kemprin alaan 2 Luis Laukko, hyvin liikke, ulkoa vielä 5 High School Joe. Sitten 9 Tim Noblesen rinnalla tulee 4 Monster of Speed, kun ollaan kaarteen puolivälissä ja siellä laukkaa 5 High School Joe. Johdossa on 1 Koketem Kemp, sen ulkopuolella tulee 2 Luis Laukko, joka hakee nyt johtopaikkaa sitten sisällä. 6 Petty Larseni, ulkopuolella on 9 Tim Noble, tämän takana 4 Monster of Speed. Avauspuolikas täyttyy etusuoralla ja 2 Luis Laukko johtaa nyt puolikas, mennään 10-5. Derbyfinaalissa 19-96 on 2 kierrosta matkaa maaliin ja 2 Luis Laukko vienyt joukkoa, takanaan 1 Koketem Kemp. Sisällä kolmantena tulee 6 Petty Larseni, neljäntenä 11 Mombasa, viidentenä 12 Little Alice, toista rataa ilman vetoapua 9 Tim Noble, mutta viidennen parin rinnalla. Sen takana on 4 Monster of Speed, jota seuraa 7 Giovanni Kemp, sitten 10 Kalle Caster, 8 Call Me. Sisällä viimeisenä kaarteeseen laukannut 5 High School Joe, kun mennään takasuoralle, ja 2 Luis Laukko. Luis Laukko johtaa toista rataa, tulee nyt 11 Mombasa ilman vetoapua, kun kierros täyttyy ja 1000 metriä on 15.5. Takasuoran lopussa on 1,5 kierrosta matkaa maaliin ja kärjissä on 2 Luis Laukko, johtavana takana 1 Koketem Kemp. Sisällä kolmantena 6 Petty Larseni, toista rataa ilman vetoapua 11 Mombasa, perässään 9 Tim Noble, sitten 12 Little Alice sisällä neljäntenä, sen rinnalla 4 Monster of Speed. Sisällä seuraavana 5 High School Joe, toista rataa tulevat 7 Giovanni Kemp, 10 Kalle Caster, 8 Call Me, tullaan etusuoralle ja pari nosta kolmannelle 9 Tim Noble.
2 Luis, laukko johtaa lähtöä, 1 Kouketem Kemp seuraa, 9 Tim Noble tulee toiselle, ja nyt kolmatta rataa hyökkää 4 Monster of Speed. Kierros jäljellä ja 2 Luis, laukko johtaa, vauhti kiihtyy kun 4 Monster of Speed kiertää ulkopuolelle. Toisessa parissa seuraavat 1 Kouketem Kemp, 9 Tim Noble, kolmannessa 6 Petty Larsen, 11 Mombasa. Sisällä seuraavana 12 Lil Lallis, 5 High School Joe, 7 Giovanni Kemp, sitten toisella 10 Kalle Kaster, 8 Call Me. Takasuoralla on 700 metriä matkaa maaliin ja 2 Luis Laukko, 4 Monster of Speed rinnakkain. 1 Kouketem Kemp nousee nyt toiseen ulos, kun 9 Tim Noble on vaikeuksissa, sitten 6 Petty Larsen, 11 Mombasa seuraavina. Toinen kierros mennään 15-5. Vauhti on tasaista ja kovaa, kun viimeinen 500 metriä pyörättää käyntiin. Ja kärjessä on 2 Luis Laukko rinnallaan, 4 Monster of Speed. 1 Kouketem Kemp seuraa kärkiparia, sitten 9 Tim Noble, 11 Mombasa. 400 metriä matkaa maaliin ja 2 Luis Laukko johtaa muutamalla mitalla. 9 Monster of Speed on joutunut antautumaan, sen rinnalle tulee 1 Kouketem Kemp. Loppusuoralla 200 metriä matkaa maaliin, 2 Luis Laukko. 2 Luis Laukko on murskaavaa. Siellä on 1 Kouketem Kemp liukasti toisena, 9 Monster of Speed sisäpuolellaan. 50 metriä matkaa maaliin, 2 Luis Laukko. Luis Laukko on murskaava voittaja. Sitten 1 Monster of Speed, 1 Kouketem Kemp. Maalissa 2 Luis Laukko. Arvoisa derbyyleisö, tässä voittajamallia 1996. Luis Laukko omistaa talli Nijinski ja talli Bigot. Rattailla Jorma Kontio, valmentaja Timo Nurmos. Onneksi olkoon hevosen kasvattaja Juhani Lagerstam. Ja Luis Laukon voittoaika 15.0 on uusi Suomen ennätys 2600 metrin matkalla. Samalla myös uusi Derbyn ennätys. Ja mainittakoon, että Tamma ei ole tätä kilpailua voittanut sitten vuoden 1977 Viking Wayn voiton jälkeen. Joten Luis Laukko, Jorma Kontio, Timo Nurmos, talli Nijinski, talli Bigot, lämpimät onnittelut. Ja siinä on kunniakierroksen lähdössä Luis Laukko. Jorma Kontio seisoo tässä vieressä, niin huhhuu Jomppe, se oli kyllä sellainen esitys, että oksa pois. No kyllä, sitä vähän osattiin odottaa itsekin, että tosiaan, että kaikki meni sitten ihan hyvin kilpailuosaltakin. Jos lähdetään puhumaan tuosta lähdöstä ihan alusta saakka, niin High School Joe lähti ulkoa erittäin kovaa. Joo, mä olisin ehkä pystynyt senkin pitämään, mutta mä sitten ajattelin siinä, että varmaan Akikin luovuttaa keulapaikan sitten, vaikka väestö, että mä olisin niin riskillä pystynyt sen pitämään ulkopuolella, mutta mä pikkusen helläsin ajamista jo siinä, kun kurvi tuli vastaan. Luis Laukko on sitten niin hyvä hevonen, että kun se pääsi keulaan, niin siinä jo tiedettiin, että aika hyvä sijoitus on tulossa. No kyllä, tietenkin odotettiin hyvää sijoitusta jo alun alkaen, mutta Monster of Speed on kyllä niin vaarallinen hevonen, että sitä on vaikea lyödä etukäteen, että se pitää juosta vielä. Mikä sitten oli ne tilanne tuossa viimeisellä takasuoralla, kun Monster of Speed oli aivan rinnalla? No ei siinä ollut mitään sillä, että mä koitin sitten, se toinen jono jarrutteli niin paljon, että se oli kaukana, niin mä koitin pitää jonkunlaista matkavauhtia koko ajan, että kun ne pysyy, että ne joutuu sitten ajamaan vähän kiinnikin, ettei ne saa ihan laajaksi päästä siihen rinnalle. Ja viimeinen takasuora alkoi aukeen, niin sitten alettiin lisää vauhtia ja kyllä sitten 400 jäljellä niin näki, että peli on selvä. Taisi siinä vaiheessa kyllä jo ne suupielet olla hymyssä. No kyllä, ne oli, että kyllä ajattelin, että jos se ei kaadu, niin kyllä niin selvästi karkasi, että kyllä se oli, voitti niin kuin mun mielestä helposti, että kyllä mä olen sitä mieltä, että se olisi vielä kyllä tykännyt keidän, kun olisi korvat avannut ja käskenyt kunnolla siihen sitä, niin se tuli kyllä aika hyvän tuntuisesti. Sinä olette, Jomppe, paljon myös ohjastanut kansainvälisiä lähtöjä ja eikö tämä niin 15.0, 2600 metriä ole myös kansainvälisesti aika kovaa luokkaa? No kyllä, kai se on joka paikassa, että näitä aikoja tiedän niin, mutta se kova aika se on joka tapauksessa. Sitä odotettiin kyllä, että 15-15.5 väliin pystyy menemään tämän 2600, että olosuhteet on nyt loistavat.
Jomppe, tästä suuren suomalainen derbyn voitosta oikein lämpimät onnittelut. Kiitos.